How's it going, YouTube? I will meet up with Sami Silanpää, who is the African correspondent for the biggest Finnish newspaper, Helsingin Sanomat. I got the chance to work for him as a fixer and also to tag along with him and his photographer on a story they're working on. So it's a really great chance to get a peek behind the scenes. Now it's 1 o'clock and they should be arriving here any minute now. Ennen kuin mä olin itse kysynyt mistä ajoista, niin se oli ehdottanut kello 10, aamu 10. Jos se Esterille sopisi niinku tyyliin kahden aikoihin, niin se voisi olla aika hyvä. Okei, okay, joo. Mä ehdotan sille kahta sitten. Joo. What is your name? Your surname? Kalonko. Kalonko. While Sami and the photographer were working on the second interview, I was chilling on the grass behind me. I started chatting with some local dudes. Seppi Slem from Windhoek, giving all the respect and love from Windhoek City. One love, man. And seems like Sami picked up on the story and now he's actually interviewing them. I suppose this is how it works. You have to go with the flow and be sensitive for new topics, you know. Yes, you are talking to Elias Samuel, and my name, I don't know it originated from. Aina on reissulla tulee vastaan asioita, joita ei voi ennakoida. Mm. Täytyy vaan tarttua tilaisuuksiin. Ja tähän oli hauska. Kaveri vaan alkoi huutaa, että mitä kuuluu suomeksi, niin täytyy ensin mennä kyselemään, että mistä on kysymys. Aivan, aivan. Mitäs nyt on haastekset ohi, niin mitä päivä jatkuu? Tässä kerran hotellilla vähän chillaamassa hetki. Mä oon herännyt tänään vartti yli 3 itse asiassa. Oho, okay. Pitkä päivä. Sitten täytyy vähän purkaa noita haastatteluja. On hyvä tehdä pienet muistiinpanot heti saman tien. Ja joo. Sitten täytyy hakea illalla vähän jotain syötävää. Vaikka pöytäisi jonkun namibialaisen ravintolan tästä. Kuulostaa selkeältä. Kuvapuolen kierti. Have a good day. Come to me, please. We are waiting for you guys. Yeah. Yeah. Salute ya. Olen tavannut Johannan ja Saaran ja kohtaa myös Vilhoa tapaamaan. Joo. Tällaista. Ihan hyvin. Eilen tultiin ja me ostettiin puolikkaan tässä. Sunnuntain lehti. Tässä se ilmestyi. Olisiko se? Vaikuttaisi kyllä mahdolliselta. No niin, hyvä. Jep. Moi. No yleisesti onhan se niinku kiireistä hommaa ja varsinkin kun on tällainen reissuilla, kun tulee niinku johonkin viikoksi tai vaikka lyhyemmästi ajaksi, niin sitten pitää niinku vaan maksimoida se aika siellä ja yrittää tehdä mahdollisimman paljon, niin se on aika semmoista menoa aamusta iltaan, mutta sehän on tavallaan osa hauskuutta sitten. Niin. Eli montas päivää te nyt olette täällä? Nyt me ollaan täällä vaan niinku, tää on niinku 5 päivän reissu. Ja monta juttua pitäisi tulla ulos? No ainakin 4. Niin, jos jotain ekstraa, jos keksitään. Niin. Thank you. Yeah. Thanks. Thank you. Hey man, yeah, we are here now. We just got here. Yeah. Where are you? Okay. All right. See you soon. Yeah. Bye. Mites Sami, sulla onnistuu juttukeikoilla nämä haastateltavien hankkimiset ja löytämiset? Siinähän on paikasana nimeltä fixeri, aika tärkeä. Pitää löytää semmoinen pätevä noiva ihminen, joka tuntee ihmisiä ja paikkaa ja pystyy niinku
auttaa nopealla aikataululla niin kuin järjestää haastatteluja. Ja jos itse lähtee siihen hommaan, niin siihen niin kuin saattaa mennä niin kuin tosi paljon aikaa, mutta sitten, kun joku, jolla on valmiit kontakteja, niin se niin kuin sujuu nopeasti. Ja, ja usein se, niin kuin ihmiset tietenkin luottaakin helpommin kuin joku semmoinen lähestyy, joka he tuntee jo ennestään. Niin, jos ei ole hyvä fikseriä, niin ei sitä oikein muuten mitään tulisikaan. Ja joskus voi käydä niin, että juttu, jota alkaa tehdä, niin se ei vaan jotenkin ei onnistu sillä aikataululla, että pitää unohtaa. Joskus se voi olla niin, että se juttu kääntyykin vähän niin kuin toiseksi, että niin kuin lähdet vaikka niin kuin tekemään juttua katuturasta ja sitten sieltä löytyykin joku semmoinen tarina, mistä sä oot tiennyt, mutta onkin paljon kiinnostavampi kuin itse asiassa se alkuperäinen tarina. Niin, niin. Ja et sitten pitää vähän niin kuin luovia sitten. How's it going, man? You know who I am. I know who you are. Niin, musta on kiva tehdä semmosia juttuja, missä voi näyttää valokuvilla tai videolla jotain semmoista Afrikkaa, mikä ei ollenkaan sovi meidän mielikuviin. Tavallaan kaikki kuvasto Afrikasta on kauhean kliseistä, mitä meillä on mielessä. Niin, sitten jos meillä on jotakin punkkareja, graffitteja ja jotain semmoista, niin se on jotenkin kauhean säväyttävää. Ja se on kuitenkin myös todellisuutta täällä. Niin ehkä nyt toivon, kun Vilhon kanssa päästään katsoa vähän alternatiivinen meininkiä. Uutiset ylipäänsähän aika lailla keskittyy aina aika ikäviin asioihin. Ja, niin. Ja tietenkin Afrikasta niin kuin konfliktit ja hädät ja puute on niin kuin sellaisia asioita, jotka hallinnut uutisia pitkään. Ja sitten sen sijaan tavallaan, mitä me ei juurikaan länsimaissa uutisissa kuulla tai nähdä, on se, että kuitenkin täällä tässä maanosassa elää yli miljardi ihmistä. Ja kun se päivittäinen arkinen elämä, ja kuitenkin ne ihmiset selviytyy tavalla tai toisella. Ne tekee ihan samoja asioita kuin me tehdään elämässä. Ne perustaa perhettä ja pyörittää firmaa ja käy koulua ja katselee telkkaria ja painittaa paikallista bändiä tai ja pelaa jalkapalloa tai mitä tahansa mitä normaalit ihmiset tekee. Jotenkin se unohtuu meiltä, kun me ajatellaan Afrikkaa, että tulee sellainen kauhean kliseinen ajatus vaan, että kaikki niin kuin kulkee kärpänen silmässä täällä nälähädässä. Ja the guy in the back is Vilho. It's one of the few alternative guys who represent the alternative culture here in Windhoek. I know that guy, if I'm not wrong. The best drawing. Do you think he's cool? Does he look cool? you want to be like him? Mielestäni Afrikka on liikkeessä. Se on ainakin hyvä tieto. Niinku, ajatus siitä, että Afrikka olisi jämähtänyt johonkin niinku, tiettyyn kurjuuteen, niin se on mun mielestä väärä. Kyllä tämä niinku, asioita tapahtuu. Monissa maassa isoja muutoksia meneillään. Myös hyvää suuntaa. On maita, joissa talous kasvaa ja ihmisten elämäntapa muuttuu. Ja totta kai niin kuin paljon ongelmia on ja niin kuin peruslähtökohta on edelleen monille ihmisille aika vaikea elämää. Mutta niin. Mut kyllä se niin kuin yleinen tunne on, että niin kuin Afrikassa tapahtuu. Okei. Okay. Niin, monet afrikkalaiset kantaa näitä tämmöisiä kaulakoruja, missä sitten Afrikan manner, niin onko se joku tänne yleinen, oli sit mistä Afrikan maasta tahansa, että kaikki jotenkin ylpeitä afrikkalaisia. Kyllähän se siltikin. Jos vertaas vaikka Eurooppaa, ei Euroopassa kukaan ole sillä harvaa. No Euroopassa kulkee Euroopan unionin niin. Totakaihan se niin kuin Afrikan yhtenäisyys on vanha idea ja poliittisestikin yritetty sitä monesti ajaa. Ja ehkä se ei ole koskaan oikein toteutunut, tämä on kuitenkin niin hajanainen ja kirjava erilainen maanosa, maat on erilaisia keskenään. Mutta on se niin kuin ajatus siellä taustalla ja sitten se niin kuin, varmaan niin kuin Afrikka-kaulakorut liittyy siihen kuitenkin myös semmoiseen niin kuin tietoisuuteen, että ollaan ylpeitä Afrikasta ja ollaan ylpeitä siitä, että ollaan afrikkalaisia. Ja tavallaan se on ihan niin kuin positiivinen asia. Niin. Introduction. Yeah, first to the introduction, then like give a small break, and then start talking about your name. How do you pronounce it? All right, you're rolling. All right. My name is Vilho. Yeah.
How does it feel to be interviewed by Helsingin Sanomat? By? By Helsingin Sanomat. Pretty cool. Pretty cool.